Heippati rallaa, se olisi Tupeke jo ihan itse täällä tallissa. Että tämmönen näyttelijä tällä kertaa, eli tuttu entisistäkin jaksoista. Mulla olisi nyt rouvan projektia niin sanotusti, eli rouvalle pitäisi tehdä yksi asia. Sori, jos kuva tärisee kuin ripulitautinen orava, kun käsitärrää tässä asennossa, niin... Mitä mun pitäisi tehdä? No, et ihan äkkiä usko, mutta se olisi pässihommia. Joo, tämmönen pässin maalaus. Maalaus, niin eka vedän vähän tällä mustalla sillä lailla, että mä saan sen vähän imeä, kun tätä on enempi. Ja sit tulee tällä niin kuin metallihohto hässäkällä. Semmonen pitää rouvalle tehdä, kun hän tykkää kans mustasta niin kuin minä, niin siinä. Ja mä kysyin, että pitäisikö reijät paklata piiloon, niin hän ei tarvi. Jos kysytte mitä reijät, kun niin ilkeästi näkyy tuolla kaikki reijät, kellä on reikäkammo, semmonen kuin niitäkin on, niin niin, mutta onneksi itsellä ei tee pahaa se, niin tällä vitsinä, että pitääkö paklata umpeen. Mutta katsotaan, mitä tuossa tulee. Mä alan kyllästää sitä tuolla tällä spräyllä. Ja mä ajattelin, että mä voisin tuota tynnyriä vähän tätä vetää vähän tuohon keskemmälle. Pääsisin pyöriä paremmin ympärin. Ja sit voisin vaikka laittaa tuon kameran ottaa niin kiinni, niin näkis tai katsoo, pidänkö kädessä. Katsotaan kumpi teen, varmaan kädessä. Juu, mutta jatketaan kohta lisän. No niin, nyt on räy tässä ja kaveri katollaan, niin katsotaan mitä siitä tulee, niin saadaan vähän näitä jalkoja ja täältä pohjaa vedettyä. Ja muistaa, että ihan yhdellä tai kahdella tai seitsemännellä kerralla se ei välttämättä mene umpeen. Laitoin nastakki tonne näihin kenkiin, mitkä mulla on turvakengät, niin kauhean rahina ainakin kuuluu, että en tiedä muuta. Mut kyllä ne varmaan vähän auttaa, 4 nastaa per puoli, niin pääsee kattoo sitten. Niin. Mutta lyödään tänne nyt tätä vähän. Ja sitten antaa kuivua välillä, niin jos se vähän menisi sillä kivasti. Joo. Jos me annetaan sille ylösnousemus, eli nostamme hänet köpöttelemään tohon. No. Ei muuta kuin lisää vaan. Kyllä se äkkiä muuttuu ihan pekkulin näköiseksi. Tällä harrastemaalari käsissä. Joo, niin. Kohta saa ihmetellä ja sitten lisätä ne, kun se kuivuu. Ei pahan näköinen, kun ajattelee tätä. Rouvalla oli kyllä hyvä idea tää, että maalata tää tälläin, niin itse innostuin kyllä ja ihan mukavahan tää katto, niin on vähän erilainen, niin katsotaan vielä tuolta backside. Jään tuot kannukin. Noin. Saadaan takajalat kanssa. Tää varmaan luulisi imevä hyvin.
hyvin tuota maalia, kun kattoo, niin juu. Noin saatiin. Purkki tyhjäksi ja nyt annetaan hänen olla siinä. Siinä ja tota kuivua ennen kuin ruvetaan vetää toista kierrosta, niin kyllä se siitä pikkuhiljaa muuttuu. Mut hyvin se imee, se huomaa kyllä sillain. Niin. Mutta mä täs tusaan muita asioita sillä aikaa, niin ootellaan heti. Jodii, siinä se olisi maalattuna. Siinä on tommonen metallihohto. Mä otan tota valon, pääsen näyttelee teille, että ihan kivan näköinen tommonen kimalteleva metallihohto, musta, että kun se kuivuu vielä kunnolla, niin välillä vähän jostain kyllä pilkastaa, mutta on se ihan parempi kooli omasta mielestä tuo nytte. Ja se, että rouva saa semmoitteen kuin haluaa ja tää siis mönkiä tuo takana ja siellä näkyy kauhea kasa ylimääräistä osaa. Siitä tulee video tuolla, että minkä takia on näin paljon ylimääräisiä osia ja mitä tapahtuu. Siitä tulee juu video kyllä, että mutta tää oli nyt tämmönen joulukilipukki, mikä nyt oli, niin semmonen video ja hiilihapotettu vesi rupee loppuun, niin kai sitä pitää Keijon mennä sisälle kattoo vääntää teille näitä videoita. Mutta nyt kun on, onko 11 päivää enää jouluun, niin kannattaa olla kilttinä. Kilttinä ei tiedä, koska tontu kattelee ikkunan takaa, tää Keijo kattelee ruudusta tällä ja raportoi korvatunturille, niin ei mitään. Nauttikaa alkaneista viikosta ja hyvillä mielillä. Kohta on taas pikkasen vapaita osalla ihmisellä ja tollaan. Ja sitten kun joulu, niin pääsee perheen kanssa rauhoittumaan. Mutta ei mulla mitään tässä sen kummempaa on muuta kuin tärkeä juttu vielä. Eli hyvää joulun odotusta teille. Ja se, muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!